meidän selvitykset kentän mielentiloista ja lakkovalmiuksista kertovat, että nyt ajatellaan, että nyt on meidän aikamme. Nyt on teidän aikanne. Arvoisa OAIN jäsen, nyt ollaan ammattijärjestötoiminnan ytimessä. Nyt neuvotellaan sinun palkastasi ja sinun muista työsuhteen ehdoistasi kaikkien OAI jäsenen osalta neuvottelut ovat joko käynnissä tai käynnistyneet ja päättyneetkin. Ensimmäinen onnistuminen on valtion sopimusalan sopimus, jossa noin 600 jäsentämme on tullut nyt sopimusten piiriin kahden vuoden sopimuksella, jossa on irtisanomismahdollisuus ensimmäisen vuoden jälkeen. Mutta suurin ja en tiedä, onko se kaunein Suomen sopimusaloista, eli kunta-ala on vaikeassa tilanteessa. Kunta-alan sopimusten piirissä kaiken kaikkiaan on noin 425 000 palkansaajaa, ja siinä joukossa ovat mukana sitten kunta-alan opettajat. Ja sopimuksissa, sopimusneuvotteluissa ei päästy ratkaisuun entisen sopimuksen voimassaoloaikana, eli helmikuun loppuun mennessä. Ja nyt. Tilanne on edennyt niin, että olemme valtakunnan sovittelijan toimistolla joka päivä käytännössä olleet ja olemme tästä eteenpäin sovittelussa, jossa pyritään löytämään ratkaisuja. Oman Jen kanssa tähän asiaan tekee se, että tässä samassa yhteydessä tehdään sopimuksien säätöä ja uusia sopimuksia tuonne eh, ensimmäinen päivä ensimmäistä 2023 voimaan tuleville hyvinvointialueille. Sillä on vaikutuksensa kuntaalan ratkaisuihin. Tämä tarkoittaa sitä, että kun ollaan sovittelijan toimistolla ja, ja KT johdolla käytävät neuvottelut ovat keskeytyneet, niin myös kaikkia OVTS-kirjauksia koskevat neuvottelut ovat keskeytyksessä tällä hetkellä, kun tätä videota tehdään. Näkymä on, että sovittelu tulee kestämään useita viikkoja Toivottavasti näin ei käy, vaan päästään ratkaisuun aiemmin. Ratkaisu on se, mihin pyritään, mutta näkymä on siis, että tämä kestää useita viikkoja. Meillä on niin vaikeita kysymyksiä paljon tuolla pöydässä. Kaikkein vaikein kysymys on tietysti kysymys palkoista. On selvää, että meidän täytyy saada vähintään sama kuin muutkin, mutta nyt kymmenen vuoden ajan olemme joutuneet tyytymään hyvin maltillisiin palkankorotuksiin koko Suomessa. Olemme tehneet vuodesta 2010 yhteisiä keskitettyjä sopimuksia työmarkkinakentässä. Siellä on niin sanottu raamisopimus 2011. Sen jälkeen työllisyys- ja kasvusopimuksen ensimmäinen vaihe, toinen vaihe ja sitten tuo kuuluisa kilpailukykysopimus. Ja niiden seurauksena myös opettajat ovat saaneet yhtä hyvät korotukset tai yhtä huonot korotukset kuin kaikki muutkin, mutta ei yhtään enempää. Ja viime kierroksella keväällä 2020 esittelimme palkkaohjelmaa tavoitteemme niin Jukona kuin OAJina. Ja niiden, sen palkkaohjelman tavoitteena on sitä palkkatasoa nostaa työn vaativuuden ja työn vaativuuden edellyttämän koulutuksen edellyttämälle ja osoittamalle ja ansaitsemalle tasolle. Silloin tuli korona ja silloin hyvinkin läheisesti ja vaikeassa tilanteessa päädyimme ratkaisuun, jossa ei sitä palkkaohjelmaa ollut. Me nostimme tämän kysymyksen esille siis jo ennen koronaa OAINA ja Jukona vuonna 2019, mutta korona siirsi sitä asiaa. Nyt meillä on edessämme ja päällä erittäin vaikea tilanne kansainvälisesti, Ukraina-kriisi. Me emme missään tapauksessa väheksy tätä kriisiä, emmekä aliarvioi sen vaikutusta. Ja me kannamme suurta huolta sekä ukrainalaisten tilanteen johdosta, että kaiken kaikkiaan maailman tilanteen johdosta ja sen osana tietenkin Suomen tilanteesta ja Suomen taloudesta. Mutta on myös niin, että yli kymmenen vuoden tämmöisen kuivan kauden jälkeen niin on syytä tehdä korjausliikkeitä opettajien palkkoihin. Me haemme maltillista ratkaisua, mutta selvää suuntaa sen palkkatason nostamiselle. Ja tämä on tulla neuvottelupöydässä. Me emme pyri lakkoon, me pyrimme sopimuksiin ja sitä tässä nyt kaikin voimin voi sanoa, että yötä päivää haetaan. Nyt näyttää valitettavasti siltä, että joudutaan vuoden 80, 1984 jälkeen ensimmäisen kerran ää, todellakin lakkoihin. Meillä oli muutama vuosi sitten yliopistojen osalta yhden päivän lakko, mutta nyt on kysymys laajoista lakon uhkista. Tämän lakkouhkien sarjan aloittivat hoitajat tunnetuilla perustelluilla vaatimuksillaan ja siihen on liittynyt koko muu kuntasektorin palkansaajakenttä. Me toivomme, että me pääsemme sopimuksiin neuvottelemalla. Sitä tehdään tosiaan valtakunnan sovittelijan johdolla ja tässä varmaan tulee vielä ihan uudenlaisia sovitteluratkaisuja toimintamalliksi. Mutta näyttää vahvasti siltä, että nyt sinun apuasi, sinun oikeuksiesi puolustamisessa tarvitaan. Yksittäisen jäsenen aktiivisuutta tarvitaan. Uskon, että kenttämme on siihen valmis. Meidän selvitykset kentän mielentiloista ja lakkovalmiuksista kertovat, että nyt ajatellaan, että nyt on meidän aikamme. Nyt on teidän aikanne. Voimia tärkeään työhönne teemme parhaamme, että saamme parhaan mahdollisen sopimuksen, joka osaltaan omalla tavallaan osoittaa arvostusta sitä sinun tekemäsi työtä kohtaan.